Helsinki on kuulemma vähentänyt päästöjään 45% vuodesta 1990. Helsingin ilmastotyö on vahvalla uralla ja ennuste 80% virstanpylvään ohittamisesta on iloinen uutinen. Miten se 80% virstanpylväs jo muka ohitettiin, kun vasta 45% on laskenut? Kun nyt yksi viimeisin vuosi lasku oli hiukan normaalia enemmän, niin siitä on vedetty johtopäätös, että kyllä varmaan tulevienkin vuosien aikana vastaava lasku jatkuu. Miten tuo nyt on viite siitä, että vuonna 2030 vähennys olisikin sen yli 80%? Kuka uskoo, että jatkossa päästöt vähenevät samaa tahtia kuin mitä ne nyt vuodessa vähenivät?